Mira Sillanpää Hämeenlinnan kaupungilla ja töissä ja Kompassin päävastaava, josta tuu tänään kertoa ja siihen liittyvä toimintakulttuurin muutos, mitä me ollaan viety eteenpäin. Omaa taustaa sen verran, että olen erityissosiaaliohjaaja ja aikuissosiaalityössä ja vastaan kuntouttavan työtoiminnan prosesseista, työtoimintakyky- ja kuntoutusarviointiprosesseista. Sitten olen tämmöisistä ryhmätoiminnoista työttömien aikuisten palveluista pääsääntöisesti. Mutta tämä Kompassi on lähtenyt aikanaan siis TEMin huikeasta työelämätutkasta, jonka kehittäjät on itse asiassa täällä seuraavana kohta pääsevät paikalle. Eli meillä oli työpaikkahankkeessa, tuli asiakkaita, työttömiä, jotka piti saada töihin. Ja me käytettiin tutkaa, koska ei ollut mitään kartoitusvälinettä muuta kuin tämä tutka oli keksitty ja kehitetty järkevä, mutta se ei vastannut tarvetta. Ja me todettiin, että täytyy olla joku muu keino kartoittaa ihmisiä ja saada heitä palveluiden piiriin, mutta mikä se on se tapa? Ja meillä kohderyhmänä siis siinä vaiheessa oli työttömät ja he olivat lapsiperheellisiä lastensuojelusta ja he tulivat niin aikuissosiaalityöstä. Ja me tarvittiin siis väline, jolla ottaa asioita puheeksi. Meillä on tilanne oli sellainen, että sekä työntekijät sanoivat sitä, että on vaikea ottaa asioita puheeksi. Esimerkiksi lapsiperheiden palveluista ja lastensuojelusta sanottiin, että ei meillä ole työttömiä vanhempia. Missäs ne on? Ei otettu talousasioita puheeksi. Ihan keskeiset asiat kuitenkin perheen kannalta ja lapsenkin kannalta on, että tiedetään, että onko vanhemmat töissä vai työttömiä. Opiskeleeko? Mikä on perheen taloudellinen ja toimeentulon niin kuin rakenne? Ja näitä asioita ei välttämättä otettu puheeksi. No toinen asia oli sitten se, että koettiin, että kaikki kysymykset on kysytty. Miksi uusi menetelmä? Mutta asiakkaat tuli tässä meidän avuksi. Ja ne sanoi, kyllä kaikki kysymykset on kysytty, mutta ei koskaan tällä tavalla. Ja se oli meidän pelastus. Me ollaan hirveän mielellä asiakastilanteissa, jossa kaikki kysymykset kysytään, mutta oikeasti kuinka paljon meillä on se asiakkaan tilanne, jolloin asiakas on keskiössä ja hänen tilannetta selvitetään, hän on se tiedon tuottaja. Ja kuten meillä yksi psykiatrian lääkäri sanoi, kun tätä esittelin myös heille lääkäripuolelle, niin sanoi, että Kompassi auttaa nostamaan katseen omista kalliista palveluista siihen, kenen kanssa meidän pitäisi toimia. Ei ole hyvä ja järkevää kehittää yksin kallista, vaan on katse nostettava ylös, mitä muuta se ihminen tarvitsee ympärilleen ollakseen osallinen, omassa elämässään ja viemässä siinä sitä hyvää eteenpäin. No toinen asia, mikä oli asiakkaat sanoi tässä näin, että kun ne sanoivat, että joo, että vihdoinkin meiltä kysytään näitä asioita. Käännetään monitorit niin, että jos ei omaa tietokonetta voi antaa asiakkaalle, että tehdään tämä yhdessä, niin asiakas näkee edes, mitä siitä hänestä kirjataan. Ja meillä tehtiin niin, että mä itse tein esimerkiksi Kompassia henkilölle, joka tuo tuli. Hän sitten sanoi, että saanko mä tämän paperin sitten itselleen. Mä sanoin, ilman muuta, tämähän on sun. Minä vien sen heti mun terapeutille, että hän näkee kanssa, mitä tänne on kirjattu. Niin terapeutti vastasi, että tämä vastaa 3 käyntiä hänen luonaan. Kumpa kaikista tuli samalla tavalla tiedot hänelle, päästäisiin asiaan. No tämä henkilö oli niin aktiivinen, että hän sanoi, että mä vien työkkärinkin tämän saman paperin. Hän sai työkokeilun jatkosopimuksen, hän sai työvalmennuksen ja nyt hän on töissä. Sama tieto meni samoissa paikoissa, että asiakas pystyy, ettei tarvitse aina kertoa sitä omaa tarinaa uudestaan, vaan on se yhteinen tieto. No sitten hän tehtiin vielä, koska hän oli terveysasioita, niin hän lähti työttömien terveyspalveluiden kautta palveluihin, myös terveydenhuoltoon, niin siellä myös terveydenhoitaja osasi ottaa lähetteen ja tämän Kompassin kautta saadun tiivistelmän kautta asioita selville, minkälaisia palvelutarpeita tällä ihmisellä on ja myös pystyy valmistautumaan siihen tapaamiseen. Ja tämä henkilö sanoi, että vihdoinkin minä olin äiti, yksilö, minut kohdattiin ihmisenä siinä tilanteessa, jossa tarvitsin monta asiaa, mutta ilman sitä, että mun ei tarvitse aina aloittaa alusta. Eli Kompassi on
tapa ja tyyli kohdata ihminen, se ei ole vaan tekniikkaa. Ja se on meillä ollut hirveän isossa näkökulmassa siinä, että toimintakulttuuri muuttuu. Yksin tekemisen aika on ohi, tarvitaan yhdessä tekemistä. Ja siinä, miten me eri toimijat yhdessä voidaan katsella sitä asiakkaan tai ihmisen tilannetta. Ja oikeastaan meillä on kysymys muuttunut siitä, että mitä tarvitset minulta, jotta sinä voit saada sen, mitä tarvitset oman elämän eteen. Ei se, meillä on hirveän paha ongelma ollut se, että meidän pitää motivoida asiakasta, kun kysymys kuitenkin olisi jatkossa, että miten luodaan olosuhteet, joissa asiakas motivoi itse itseään. Mä en voi syöttää motivaatiota, mutta mä voin tarjota alustan, missä ihminen motivoituu. Ja tätä kautta me ollaan lähdetty. No mikä on se keino? Mä itse uskon tähän kompassiin. Mä oon niin monta kertaa mennyt metsään asiakastyössä. Ja nyt kun on mitä enemmän tätä on päässyt tekemään verkostoissa, sen paremmin tämä on toiminut. Mistä on kysymys? Tämä on kollegan kanssa Taru ja sitten meillä oli vielä terveysvalmentaja Kati, jonka kanssa tämä on kehitetty. Tosiaan työelämätutkan päälle ja kokemuksista. Eli on lähdettävä sieltä, missä ihminen on. Graphing Life on alusta, jossa on erilaisia menetelmiä, siellä myös löytyy tämä tutka, mutta siellä on myöskin tämä meidän kompassi, johon on tehty sitten nyt on tilannekompassi, joka on tällaiseen yksilön sen hetkiseen tilanteeseen liittyvä. On perhekompassi, jolla voidaan tarkastella perheen tilannetta. On myös niin kuin tällaisia nyt tulossa esimerkiksi kotokompassi, jossa myös huomioidaan maahanmuuttajia ja heidän erityistarpeet samoilla asioilla. Mikä tässä on nerokasta on se, että asiakas itse aktivoituu oman asiansa asiassa. Eli yleensä passiiviseen rooliin joutunut ihminen pääsinkin itse keskiöön. Ja meillä työntekijät on nimenomaan sanonut, että me ollaan luultu, että asiakkaat on aktiivisia. Mutta nyt me vasta huomaamme sen, kuinka he ovat aktivoituneet, koska se heidän ääni on tullut esiin. Ja työntekijöille rooli on muuttunut. He ovat kysymässä rinnalla kulkijoita, he on rakentamassa siinä niin kuin toisenlaista asiakkaan näköistä polkua. No, työntekijöitä on tullut niin nuorisotyöstä, etsivästä, sosiaalityöstä kuin terveydenhuollosta, niin palaute on ollut nimenomaan, että asiakkaan tilanteen hahmottaminen on ollut hirveän vaikeaa. Työntekijällä päässä on oma kuva asiakkaan tilanteesta ja asiakkaalla oma kuva. Ja ne on välttämättä yhtään samannäköisiä. Asiakas voi kokea, että hänen oma tilanteensa on hyvin selkeä ja se on fine. Ja työntekijä kokee, että se on ihan romahtamispisteessä. Ja silloin tulee nimenomaan se, että lähdetään ihan eri lähtökohdista tekemään sitä ohjauksen liikettä. Kun ollaan tehty tämä näkyväksi, eli työntekijä näkyy, pystytään ottaa siihen puheeksi asioita. Ja niin on pystytty myöskin lähteä miettimään se, että no minkälaisia toimintaa ja palveluita me sille ihmiselle tarvitaan. Niin tämän kompassin idea on niin, että kun on se ihmisen tilanne ja meillä on alueella palvelut ja verkostot tekeminen, ne yhdistetään. Eli ihmisen tilanne ja palvelut voidaan yhdistää ja saman tien siinä ohjauksessa niin tarjotaan niitä palveluita. Mä näytän kohta, miten se meni. Eli me ollaan myös pystytty tätä kautta tuomaan näkyväksi eri toimijoiden tarjoama palveluverkosto. Se ei ole 1-2 palvelua, vaan niitä on nyt 90, jos siellä kannassa, toimijakannassa, jotka on kuvattu. Ja se on tehnyt sen, että kun meilläkin työntekijävaihtuvuus on suhteellisen suurta ollut, niin ihmiset ei tunne palveluita. Niin tämä on hyvä, uudet työntekijät sanoo, mahtava tapa perehtyä alueen monipuoliseen tarjontaan. Me ei olla tiedettykään, että sitä on näin paljon. Eli kompassi hahmottuu, että miten paljon vaihtoehtoja on, mutta se auttaa myös toimijoita verkostoitumaan keskenään. Miten rakennetaan tällaisia monialaisia yhteistyöjuttuja? Yhdessä tekemistä lisätään, kumppanuuksia lisätään. Se ei ole, että syödään toinen hengiltä, vaan nimenomaan sitä yhdessä tekemisen osaamisen jakamista ja kehittämistä. Ja se palveluprofiilinti ei ole hyvyysakselilla, vaan se on profilointia, jolla lähdetään, että kuinka hyvin toimija tuntee omat palvelunsa. Tietääkö se, mitä se tuottaa? Auttaa muuten hirveän paljon tilaamiseen. Ne on johtamisen näkökulmasta. Meillä on johtamisessa usein hirveän kovat tavoitteet. Työllisty, ei työllistynyt. Mutta tämä kompassin kautta me saadaan myös niihin rinnalle semmoisia pehmeistä arvoja, kuten rohkaistui, aktivoitui, löysi ystäviä. Löydään paljon pehmeämpiä arvoja sen, joka ihmiselle on kuitenkin tosi paljon tärkeämpää.
Ja tietenkin sitten se tuo johdolle esiin sen, että minkälaisia palveluita, palvelutarpeita on alkuvaiheessa, minkälaisia ohjauksen liikkeitä tehdään, minkälaisiin palveluihin ihmiset ohjautuu ja mitä kenties, minkälaisia palvelutarpeita on syntynyt, joita tarvittaisiin. Turhaan tuottaa sellaisia palveluita, mitä ei tarvita, vaan nimenomaan lähdetään siitä, että minkälaisessa toiminta- ja palveluverkostossa meidän ihmiset kulkee. Eli se yksilön tilanne loppupeleissä sitten voi tuottaa meille sen, että päästään ihan tähän johtamisen ytimeen ja kokonaiseen palvelujen tilaamiseen ja tulosseurantaan. No, tämä on hyvin yksinkertainen. Tämä on oikeasti sähköinen versio, mutta näytän sen teille nyt näin paperilla, että mitä se on. Tämmöinen hämähäkin verkko, jossa arvioidaan ykkösestä vitoseen pääväittämien mukaan ja sen lisäksi on tämmöisiä sisäkysymyksiä, joihin voi halutessaan vastata. Asiakas vastaa näihin yhdessä, niihin valitaan sitten tällä vihreällä täpällä, niin ensin käydään tämä pääväittämä ja se, minkä asiakas valitsee, että mikä se hänen mielestään on se tämänhetkinen tilanne. Ja sitten jos täytetään nuo lisäkysymykset, tulee tämmöinen harmaa kolmio tuolla. No jos siinä on hirveästi käppiä, voidaan kysyä, että onko tässä jotakin, mitä pitäisi niinku tarkentaa. Mikä tämä aiheuttaa, että tässä on näin suurta eroa. Tässä on myös mahdollisuus muistiinpanoille, eli ne voidaan heti kirjoittaa tähän, tehdä tavoitteet, tehdä suunnitelmaa. Se kaikki jää heti muistiin silloin, kun se otetaan asia puheeksi. Kun sitten sitä on tehty, alkuarvio, väliarvio, loppuarvio. Tässä on yksi asiakaskeissi multa, jossa henkilö oli pitkään ollut kotona. Sosiaalisten tilanteiden pelko oli konkurssia, velkaongelmia, terveysongelmia ja hän arvioi oman tilanteensa tämän ylimmän kuvan mukaan. Ja sen jälkeen hän lähti ruokavelkatalous tämmöiseen meidän ryhmätoimintaan mukaan ja työllisyyttä edistävään toimintaan. Ja sitten liikuntaa tuli ja vähän muutakin ja tehtiin väliarvio puolen vuoden jälkeen. Arvioi sen jälkeen, henkilö arvioi tuolla vaalean violetilla, tuolla näkyy, että tilanne oli muuttunut. Ja ruokavelkatalouskurssin jälkeen hän koki, että hän haluaa Tuulimyllyteatteriin ja koki, että taloudellinen tilanne on selkeämpi ja on tämmöistä henkilökohtaista budjetointia opetellut. Ja sitten tuli kuukauden päästä, hän sanoi mulle, että Mira, että mä haluaisin tsekata, missä mä meen. Välineestä oli tullutkin asiakkaan oma tilanne. Hän halusi katsoa, missä hän menee. No tehtiin sitten loppuarvio, koska asiakkuus myös oli päättymässä, niin siinä näkyy toi oranssilla sitten se hänen arvioinnin. Ja mä kysyin, että mitä tapahtui, kun talous romahti? Ei mitään. Hän hiffasi, että hän on köyhä. Mutta näitä, jos tulkitaan ilman sitä vuoropuhelua, mitä meillä oli siinä, niin voitaisiin ajatella, että tapahtui jotain katastrofaalista. Ei mitään. Hänen vain oma tilanne ja selkeytyi niin paljon, että hän pystyi kestämään sen muutoksen. Että hei, mä olen työtön, mä elän pienillä tuloilla. Nyt mä kestän kohdata sen tosiasian. Ja monille on käynyt juuri näin, että kun ne on tehty tämmöinen tilannekompassi, on tarjottu tekemistä, he on lähtenyt johonkin toimintaan mukaan, niin sitten sanoit, että oo, en makkaan näin huonossa kunnossa, tai että monet arvot tippuu. Muutos on aina positiivinen, koska sillä realismilla me mennään. Se ei ole huonoutta, vaan se on hyvyyttä, koska se lisää ihmiselle itsetuntemusta, ja sitä kautta me päästään tekemään niitä, hänen kanssaan niitä oikeita asioita. Tämä on muuttanut meillä monien ihmisten tapaa toimia. Me emme voi tietää, meidän täytyy keskustella ja meidän täytyy kuunnella sitä asiakasta, mitä hän pitää tärkeänä, miten hän sen tulkitsee. No, sitten tulee se palvelukytkentä. Eli on asiakkaan tilanne, joka näkyy ylimmässä kuvassa. Siihen on yhdistetty toimijakanta, eli toimijat ovat arvioineet oman palvelunsa samoilla sektoreilla kuin nämä asiakkaat. Ja ne on syötetty tuonne toimijakantaan ja kun asiakkaan kanssa on tehty tilannekompassi, perhekompassi, niin, niitä palveluita tarjotaan hänelle. Tällaista toimintaa ja tekemistä meillä on tällä alueella. Haluatko näistä jotakin? Ja sen jälkeen voidaan tehdä henkilökohtaisia suunnitelmia, päätöksiä ja auttaa ja edistää sitä asiakkaan oman tavoitteiden toteutumista. Tässä on nimenomaan auttaa hahmottamaan sitä verkostoa. Monella tapaa asiakasohjaaja, uudet työntekijät ja johto, että mitä kaikkea meillä on alueellisesti tarjolla ja hyödyntämään niitä paremmin.
Sitten meillä on Hämeenlinnan kaupungissa ohjausryhmä, jonka puheenjohtajana Markku Rimpelä on Kompassissa. Ja sitten siinä on meillä on LAPE-hankkeesta edustus ja on maahanmuuttopuolelta työllisyydestä. Ja sitten kiitos. Meillä konsulttina Taru. Kiitos. Kiitos. Nyt tietysti voidaan ottaa taas yksi kommentti tai kysymys jollakin mielessä tässä heti ennen Heikkiä. Jos ei, niin voidaan jatkaa sitten. Hei.